No niin, jatketaan näiden videoblogien sarjaa edelleen. Ja toivottavasti tässä kuuluu ääni. Olen nyt kameraan mukaan, että on ihan vaan puhelimella tehty video, mutta juoksulenkki, reilu tunti. Ja tätä voisi sanoa viimeistelytreeniksi, jos se harjoittelu olisi kunnolla jossain kohtaa alkanut. Mä en ole mikään juoksija, mutta tosiaan sellaisella hyvinkin kevyellä yllytyksellä päätin lähteä tuohon Turku City Runiin juoksemaan puolikkaan, mikä on nyt tulevana viikonloppuna lauantaina. Ja tässä keskustassa helpot siirtymät, eikä tarvitse mihinkään kauaksi lähteä kotoa, niin mikä jottei. Ja alku oli aika nihkeetä, että alle 10 lenkkiä kuitenkin takana. Että mä oon pyöräillyt ja urheillut muuten kyllä koko ikäni, mutta en oo koskaan juossut paljon. Et on vielä niinku mahdoton sanoa, että minkälaisia ongelmia tulee sit jossain siinä varmaan sit lähempänä 120 kilsaa, jos vielä jonkunlaista aikaakin yrittää siinä tehdä. Mutta semmonen ensihuomio heti juoksemisesta, vaikka mä oon sitä en oo koskaan sitä pitänyt, niin tässä on se hyvä puoli, että tää on tosi nopeeta lähteä tekemään. Et se, että jos lähtee fillarin kanssa tai salille mitä tahansa, niin sä joudut huomattavasti enemmän varustella. Et nytkin on vielä loppupeleissä paljon vaatetta, kun ei oo mikään niinku ilta kello 9, et kun hiukan viilinee, mutta kesällä sit varsinkin kengät jalkaa ja ulos. Et se tässä on hyvä puoli. Mut sit samalla se on ne haaste, että mä tuun tekemään muutaman tämmösen videohaastiksen sellaisista mielenkiintoisista ihmisistä tämän liikunnan ja urheilun ja hyvinvoinnin ympärillä yleensäkin. Mä tuun pariin, mä tiedän ketä mä pyydän kautta pakotan tällaiseen brokkikseen, mutta jos joku muu on sellainen, ketä haluaisitte tällaiseen tai ketä mä haastaisin ja kenen ajatuksia te haluaisitte kuulla, niin kertokaa. Mun mielestä ajatus tuntui mielenkiintoiselta ja se riittää kynnyksissä toteuttaa se. Mutta näihin tunnelmiin ja katsotaan kuin lauantaina äijän käy.